sain mun esikoisen 2008 ja olin epävarma siitä, että jos mun jalkapalloura tulisi jatkumaan. Mä muistan, kun hän oli ihan vasta muutaman kuukauden ikäinen, niin me oltiin käymässä Suomessa ja mä tulin moikkaa maajoukkuekavereita. Maajoukkue tapaamiseen, silloin heillä taisi olla Islantia vastaan peli. Ja Suomen kotikisat oli varmistunut siinä vaiheessa ja pelikaverit sitten kysyi, että Laura, että sähän aiot olla sitten mukana, eiks vaan? Ja siitä se oikeastaan lähti, pieni kutkuttava ajatus, että mä satsaisin vielä niihin kotikisoihin. Palaisin takas kentille ja pelaisin seuraavana vuonna kotikisat. Ja niinhän siinä sitten kävi. Ei mennyt montaa viikkoa, niin mä kävin jo tunnustelemassa jalkapallotreeneissä ja palasin takas treeneihin ja peleihin ja päätin satsata vielä 2009 vuoden kotikisoihin. Valmistautuminen alkoi ja meillä oli huikea meininki maajoukkoessa. Kotikisat oli jotain tosi erityistä. Nyt meillä oli vähän kokemusta jo arvokisoista 2005 vuodelta. Ja nyt me päästäisiin kotona, kotikentillä, kotinäyttämöllä Suomen yleisö eteen pelaa arvokisoja, niin se oli taas semmoinen suuri asia, minkä me päästiin kokemaan. Ja se antoi tietysti tosi paljon lisää inspiraatiota, se motivoi ihan älyttömästi. EM-kotikisat Suomessa 2009 elokuusta. Ja me päästiin avaamaan ne Olympiastadionilla Tanskaa vastaan. Meillä oli ihan huikea fiilis. Hirmuinen halu päästä näyttää suuren yleisön eteen Olympiastadionin hienolle nurmelle, millainen joukkue me ollaan. Mä muistan, kun me käveltiin kentälle. Siellä mun pikkuinen Meija-tyttö istui isänsä sylissä katsomossa ja kavereita ja sukua oli paikalla. Tuntui niin arvokkaalta, tosi erityiseltä ja merkitykselliseltä. Ja se tunne taas, kun me seistiin joukkojen kanssa ja laulettiin maamme laulua koko katsomon voimin. Se oli aivan mieletöntä. Mä muistan Olympiastadionilta näin rummutukset. Siellä oli yleisön joukossa iso porukka, jotka rummutti. Ja he rummutti koko pelin ajan. Se antoi tosi paljon fiilistä peliin. Ja se kannustus, mikä meillä oli kaikissa meidän ensimmäisissä kotikisapeleissä, mitä me pelattiin Olympiastadionilla. Ihan uskomatonta. Me voitettiin Tanska 1-0. Ja sehän vaan kohotti meidän fiilistä, yhteishenkeä ja samoin sitä futiksen buumia Suomessa. Kisojen toinen peli oli Hollantia vastaan. Sekin myös Olympiastadionilla ja samat rummutukset jatkuu tässäkin pelissä. Keskitys tulee sille maalille. Me pelattiin hyvin, me pelattiin joukkoina ja mä onnistuin puskea 2 maalia. 2-1 me voitettiin peli ja varmistettiin samalla lohkovoittajan paikka. Samalla me noustiin lööppeihin koko Suomen huulille. Meistä puhuttiin, meidät huomattiin, meidän lähetettiin terveisiä. Mun ala-asteen rehtori lähetti terveisiä Iltalehen kautta. Se tuntui tosi merkitykselliseltä. Se oli yhtä huumaa. Se oli huumaa jo siinä pelissä, kun verkot heilu, ja se oli huumaa sen pelin jälkeen. Mä olin lehdistötilaisuudessa ja mulle kysyttiin, että sinä, joka et useinkaan tee päällä maalia, nyt 2 päämaalia näin tärkeässä pelissä, miltä se tuntuu. Sen pystyi lukemaan varmasti ilmeistä, se oli suuri tunne. Se oli semmoinen ihmeellinen onnellisuuden kupla, ja samaan aikaan piti pitää jalat maassa ja keskittyä taas seuraaviin koitoksiin. Mutta kyllä me nautittiin siitä. Me oltiin vihdoin saamassa sitä arvostusta ja huomiota, mitä me oltiin haluttu jo pitkään. Se tuntui hyvältä. Kun me kuultiin, että meidän lohkopelit pelattaisiin Helsingin Olympiastadionilla, niin jo silloin iho nousi vähän kanan lihalle. Se oli ihan pienestä asti ollut tosi arvostettu paikka, oikein semmoinen jalkapallopyhättö. Se oli vähän unelmien täyttymys päästä pelaamaan
Olympiastadionin nurmelle. Siellä on joku maaginen tunnelma ja se me tunnettiin vahvasti silloin, kun me tultiin sinne ensimmäistä kertaa. Ja se me tunnettiin niissä peleissäkin. Siinä on tietty arvokkuus. Se on niin hyvin paljon kiinnitetty just suomalaiseen jalkapalloon ja suomalaiseen huippu-urheiluun. Tuntui uskomattomalta ja me nautittiin joka hetkestä.